Erittäin hyvä kysymys. Kirjallisuuden ystävä tuli ehkä siinä vaiheessa, kun opin lukemaan. Mulla on semmoinen tausta, että mun vanhemmat opettivat mulle hyvin vähän asioita. Tietysti elämää ja käytöstapoja ja niin poispäin tietenkin, mutta esimerkiksi lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan, ajamaan autoa, ampumaan aseella tai muuta, niin isäni aina sanoi, että sinulla on kyllä ne paikat, missä ne opit. Mutta heti kun opin lukemaan ensimmäisenä kouluvuotena, niin ensimmäisiä lomapäiviä viettäessä, niin huomasin, että meidän lähellä pysähtyy kirjastoauto. Kävin lainaamassa sieltä 14 kirjaa. Tietysti lapsena ne kirjat ei ollut kauhean paksuja, mutta isäni sitten totesi siihen, että noita et kyllä ehdi 2 viikossa lukea. No, ne oli luettu samana iltana. Ja siitä lähtien olen kyllä niin kuin lukenut ja ollut kirjallisuuden ystävä. Kustantaja tuli taas ihan vahingossa tahtomatta ja vastoin kaikkia odotuksia, että se on pitkä tarina, mutta antaa sen olla nyt, sitten jääkö seuraavaan kertaan. Itse asiassa se kyllä liittyy myös tuohon lukutaidon oppimiseen, koska ne jollakin tavalla kulkevat käsi kädessä, että osaa lukea ja kirjoittaa. Olen kirjoittanut pieniä tarinoita niin kun ihan siitä lähtien varmaan, kun opin kirjoittamaan, että ei ne nyt kauhean hyviä ollut tai erikoisia. Ja sitten erityisesti yläkoululaisena kirjoitin, kun löysin science fictionia, niin sitten omia science fiction novelleja ja lukiolaisena laulun tekstejä ja runoja. Pidemmät tekstit tuntuvat vaikealle, kunnes menin yliopistoon, jossa oli pakko sitten tehdä tutkielmia ja vastaavia. Pöytälaatikosta löytyy tälläkin hetkellä varmaan 3 romaanikäsikirjoitusta, joihin en tiedä palaanko koskaan, mutta ne oli pakko kirjoittaa alta pois. Mutta se on ehkä ollut semmoista luontaista tapaa ilmaista itseään. Ei käynyt niin kuin Leonard Cohenille, joka totesi, että hän ryhtyi kirjoittamaan lauluja sen takia, koska runoja ei juuri lukenut kukaan eikä huomioinut häntä. Hän pääsi vastakkaisen sukupuolen suosioon kirjoittamalla lauluja. Ja mulla ne tuli vaan niinku seuraavana vaiheena, että runoja voi esittää niin monella tavalla. Niin en ole kyllä ihan varma. Tietokirjailija tulee sitä sen takia, että olen Suomen tietokirjailijat ry:n jäsen ja olen tehnyt ensimmäistä kirjat tietokirjoilla. Se tuntuu, että se on ansaittu titteli. Et siitä mulla on todistus, jossa lukee hyvä tietokirjailija Mika Kempas, sinut on hyväksytty jäseneksi. Kirjailijaliittoon en kuulu ainakaan vielä. Runoja olen kirjoittanut 1 kirjan ja tietysti ne mitä pöytälaatikosta löytyy vanhoja, mutta se oli heti jo ensimmäisen kirjan jälkeen, niin ulkopuoliset käyttivät minusta sitä titteliä. En tiedä onko niistä yksikään niin kuin rakas titteli tai rakkain, mutta kaikki on tullut tavallaan työn kautta. Se on vähän sama niin kuin ehkä vielä enemmän arvostan sitä filosofian maisteria, koska sekin tuli työn kautta, että oli pakko tehdä töitä, että sen titteli sai hankittua. Nyt esitit äärimmäisen hyvän kysymyksen. Kun julkaisin ensimmäistä blogikirjoituksesta, niin yksi tuttavani laittoi, että olet päästänyt lapsesi maailmalle. Ja mä en niitä pitänyt oikeastaan minkäänlaisena lapsina tai että ne oli vain tekstejä, joita synnytin tietysti, että ei ollut mikään suuri palo tai tarve, vaan ihan tämmöinen niin kuin laskelmallinen, että mun pitää kirjoittaa säännöllisesti ja teen tietynlaisia tekstejä, että saa sen säännöllisyyden aikaiseksi. Nyt 2 kirjaa on julkaistu, tosin ne tietokirjat sitä ennen, ja ei vieläkään tunnu, että se olisi mikään semmoinen perintö, että ne on vaan pitänyt tehdä. Että ehkä se teos vielä tai ne teokset, jonka haluan jättää niin kuin jälkenä maailmalla, niin ne joko odottavat pöytälaatikossa tai sitten ne ovat minulle vielä muistiinpanoissa. Kun ensimmäiset kirjat kustansin, niin ehkä se suuri ilollisempi näki ihmisten ilon, kun he saavat tekstejä julki. Ja toi ilo ei ole oikeastaan kadonnut minnekään, että nyt tässä on tullut 9 teosta ja piakkoin tulee, seuraavan vuoden aikana tulee ensi syksyyn mennessä tai ensi kesään mennessä on tullut 3 ainakin lisää. Niin ehkä se on se ilo ja nyt
mutta tavallaan kun kirjallisella ei ole monia, että on ollut sellaisia kahden ihmisen tekemä kirja. Nyt seuraava kirja, joka julkaistaan, niin siinä on 11 kirjoittajaa, kun se on esseekokoelma kilpailusta, niin 11 ihmistä saa äänensä julki. En tässä vaiheessa, no, koska tiedän, että ei nyt varmaan hirveästi leviä tässä vaiheessa mihinkään, niin uskallan sen verran sanoa, että osa heistä on saanut jo tekstejä julki jo aikaisemmin, mutta osalle saattaa olla ensimmäinen kerta, kun he saavat painettuna niin kuin nähdä omaa kirjoittamaansa sanaa paperilla. Ja ehkä se on tavallaan se ilo, että saa olla mukana niissä prosesseissa, että kustannustoimittaminenkin on sillä tavalla hauskaa, että voi ohjata kirjoittajaa johonkin suuntaan ja käydä hänen kanssaan keskusteluja. Yksi ehkä tärkein tekijä tässä, että nyt viime helmikuussa niin julkaisin kustantamoni kautta yhden hyvän ystävän kirjan ja sille on tulossa jatkoa, niin ehkä se, että kun näki sen prosessin vierestä ja näki tavallaan, että ihminen saa vähän niin kuin erilaista rytmiä ja ryhtiä elämäänsä sitä kautta, että tehdään kirjaa, niin se on ehkä se suurin palkkio. Tietysti suurin palkkio olisi se, että saisi omansa pois niistä kirjoista sitten tässä pitkässä juoksussa, että se on se tavoite, mutta tätä ei ole sillä tavalla niin kuin business mielessä, vaan se, että kirjoja tehdään, jotta niitä myös luettaisiin ja niitä myytäisiin sen verran, että sieltä saisi se oman panoksensa pois. Ja myös totta kai kirjailija tietysti on myös oikeutettu siihen tuloon, jonka hän siitä kirjasta saa. Kyllä mä oon edelleenkin mennyt työ edellä, eli se rehtorius edellä. Että se ehkä on, mä oon kuullut monen käyttävän termiä se kulttuurin sekatyömies tai joku muu vastaava, mutta mä oon niistä ainakin itse luopunut, että mä menen ne edellä, mitä olen tehnyt, ja sitten kyllä mä pikkuhiljaa olen kustantajajuttua ottanut kanssa siihen rinnalle, että on kustantaja, ja sitten jossakin vaiheessa, että olen myös kirjoittanut muutaman kirjan. Ehkä ei ole kysymys siitä, että tekisi itsestään vaatimattoman tai että ei nyt tehdä tästä numeroa-juttua, vaan ehkä lähtee sitä, mitä on tehnyt eniten. Et siinäkin suhteessa myös toi opettajuus on myös se, että mä huomaan, että tässä kustantamisjutussa niin se opettajuus pyrkii sieltä esille paljon enemmän. Ja rehtoriusjutussa on huomannut, että vuosien varrella on myös huomannut sen, että mitä vähemmän mikromanageeraa, niin sen parempaa tulosta tulee, että ihmisiin pitää luottaa. Aivan niin kuin kirjamaailmassakin, että se ensimmäinen käsikirjoitus, niin se kirjailija on saatava vain aikaiseksi. Joitakin kirjoja me on tehty niin kuin synopsispohjalta, että on ollut synopsis ja sitten on sitä lähdetty kehittämään ja siitä on lähtenyt se kirjaidea liikkeelle, mutta nyt tulee jo aika lailla, niin kuin, en nyt sano valmiita käsikirjoituksia, mutta sitä käsikirjoituksen niin sanottua ensimmäistä versiota luettavaksi, että lähdetään käsittelemään sitä käsikirjoitusta ja viemään sitä eteenpäin ja siihen liittyy hyvin voimakkaasti opettaminen. Et mä oon ollut vuosien varrella erilaisissa hankkeissa ja muissa mukana ja nyt mä oon ruvennut arvostamaan omaa aikaani sillä tavalla, että mä en välttämättä lähde enää mukaan semmoiseen, mistä ei tule iloa. Että niin pitkään kun on iloa ja tulee hyvää mieltä, niin silloin se asia niin kuin on edistämisen arvoinen ja siihen voi käyttää omaa aikaansa. Kiitos. No niin, nyt voitaisiin tehdä se varsinainen haastattelu, kun tässä pääsi vauhtiin.